laittaa riskialttiiksi, vaan tuo on ihan hyvä ratkaisu ja ennen kaikkea Attila Levin oli selkeästi tässä ottelussa parempi. TKO-voitto Attila Levinille. Tässä välissä käydään pienellä mainoskatkolla ja kohta jatketaan ottelussa Quinn vastaan Hunt. Ottelulistojen suhteen molemmat miehet ovat kutakuinkin tasavahvoja, eli ei mistään kokeneista karpaaseista ole kyse, mitä tulee ottelumääriin. 7 ottelua, 7 voittoa Dominic Quinn. Hän on edennyt hyvin urallaan. Ja tässä Tennesseein mies, hänen vastustajansa Marvin Hunt. 6 voittoa, 3 tappiota. Kaiken kaikkiaan 9 ottelua. Voitoista 2 on tullut tyrmäyksellä ja 30-vuotias on Marvin Hunt. Ja tässä sitten tulee miesten vertailua pituuden, painojen ja ulottuvuuden suhteen. Ja siinä ottelun tuomari toivottaa molemmille onnea ja kaikki alkaa olla valmista. Tämän ammattinyrkkeilyillan 3. ottelu ja edelleen raskaan sarjan kamppailusta on kysymys, vastakkain Dominic Quinn ja Marvin Hunt. Ja aika päättäväisesti lähtee punahousuinen Dominic Quinn liikkeelle. Hän vaikuttaa hyvin terävältä, mutta hyvin iskee vastaan myös Marvin Hunt. Tässä ottelussa on todella raju alku. Miehet ovat tulleet tekemään täyden iltapuhteen dollareiden edestä ja mustakeltahousuisella Huntilla kyllä tuossa vyötäröllä vähän roikkuu tavaraa, minkä hän olisi voinut jättää vaikka harjoitussalin suuntaan, ja vähän pystymäinen on tuo hänen asentonsa, mutta ei siinä mitään. Ihan mukavasti mies pysyy mukana ja on selvinnyt tästä Dominic Quinnin alkurynnistyksestä. Mutta terävä on kyllä tämä punahousuinen iskiä. Etumainen käsi pelaa hyvin. Suorat koukut vartalon, koukut päähän pelaavat hyvin siellä. Hyvä oikea suora, oikea vasen yhdistelmä oikealla paino etujalan suuntaan ja siinä vartalo elää. Ja sieltä jälleen pieni väistö ja vasen suora ja jälleen vartalo elää hyvin taaksepäin ja välittömästi kontrauslyönti perään. Terävän ja hyväsilmäisen oloinen on tämä Dominic Quinn. Hänellä ikää vasta 25 vuotta ja tulevaisuuden nimimies ehdottomasti on, kuten nämä otteet antavat ymmärtää. 7 voittoa, niistä 6 tyrmäyksellä, ja hyvin hän on lähtenyt myös tässä ottelussa Marvin Huntia vastaan liikkeelle. Juuri sen sortin räjähtävyyttä ja terävyyttä ja ennen kaikkea kroppa elää ja mies lyö hyvin ja tykkää lyödä ja pyrkii lyömään noita kovia kaatavia lyöntejä, ja tämmöinen kaveri on tunnetusti aina sellainen, joka saa yleisön syttymään paikassa kuin paikassa, ja myös tällä areenalla hänen edesottaamuksia on katsottu positiivisessa mielessä. Ja nyt osuu hyvin. Jälleen vartalo liikkuu vähän taaksepäin ja siellä vasen koukku tärähtää Marvin Huntin leukaperiin. Huntilla ehkä vähän pölähti, mutta joka tapauksessa mies jatkaa ja tässä erässä enää muutama sekunti jäljellä ja sitten pääsee minuutiksi huilailemaan tuonne oman kulmauksensa. Gongi kumahtaa, miehet kulmaan ja selkeästi Dominic Quinnin punahousuisen ottelijan erä oli tämä ensimmäinen.
ja paikallista naiskauneutta. He pitävät huolen siitä, että katsomossa jokainen tietää, mikä erä on kysymyksessä, ja pelkästään yksi tyttö ei kyltin kantohommissa ole, vaan mukana on vielä 2 muuta kaunotarta, ja he hoitavat tuon kehän laidalla tapahtuman viihdyttämisen, ja aina sen aikana, kun nämä miehet sitten vähän huilaavat, kohtahan showillan tapahtumista vastaa kaksikko Dominic Quinn, Marvin Hunt. Tämä ilta huipentuu sitten pääottelun osalta Tim Witherspoonin otteluun. Hän kohtaa illan pääottelussa toisen jenkin David Bostisen. Ja tuota ottelua ennen kaikkea yleisö odottaa. Tämä on järjestyksessään 3. ottelu. Järjestyksessään 3. ottelu, 5 meillä kaiken kaikkiaan tänään on ohjelmistossa. Tämä ottelu on kaavailtu 6-eräiseksi, mutta kyllä siltä näyttää, että jos tahti samanlaisena jatkuu, niin aika vaikea tulee olevaan Marvin Huntin taivallus. Mustakelta osuu sen ottelijan taivallus tässä ottelussa. Niin terävä ja ylivoimaisen prässäävä tällä hetkellä on ollut Dominic Quinn, joka ei anna hetkenkään rauhaa, ja tuo vartaloväistö, se on ihaltavaa katsottavaa. Pieni väistö ja ennen kaikkea hän kontraa, välitön vastalyönti perään, hyvä silmäinen ja terävä isoksi mieheksi ilman muuta on tämä Dominic Quinn. Ja selässä oleva tatuointi Dominic Quinnillä muistuttaa siitä, mitä joskus nuorempana poikana on tullut tehtyä, ja muutenkin mies on aika kuvioitu, ja yleisesti kun ammattinyrkkeilijöitä katselee, niin ei kovinkaan monta ottelijaa löydy, jolla yhtään kuvaa kropassaan ei ole. Jotenkin se on vaan iskostunut tähän lajiin ja kuuluu yhtenä osana, ja monilla nyrkkeilijäkaveruksilla on sitten tapana vähän semmoista yhteenkuuluvuutta harrastaa, että käydään hakemassa joku kuvio ja muistoajoilta, jolloin nyrkkeillään, ja vähän enemmän noita muistoja on sitten Dominic Quinnin kropassa. 2 erää kohta oteltu tässä ottelussa, joka kaavailtu siis 6-eräiseksi, ja selkeää Dominic Quinnin prässiä ja ennen kaikkea hyvää nyrkkeilyä tältä punahousuiselta ottelijalta. Hän on näyttänyt monia nyrkkeilyn perusasioita, kuten väistämistä, vastalyöntejä. Mies lyö puhtaita hyviä suoria, lyö koukut sekä vartaloon että päähän. On lähellä, hakee omaa etäisyyttään ja tarvittaessa myös pystyy liikkumaan. Ja hänelle kyllä ihan mukavaa tulevaisuutta voi povata, 25 vuotta vasta ikää, ja kehitys jos jatkuu hyvänä, niin mikä siinä miehellä voi olla vielä hyvinkin valoisa tulevaisuus. 7 ottelua, 7 voittoa, niistä 6 tyrmäystä, ja hyvältä näyttää myös tämä ottelu, mitä tulee voittoihin. Aivan selkeästi Marvin Huntin kustannuksella punahousuiselle Dominic Quinnille kyllä kerätään hyvää listaa, mutta se on tässä vaiheessa uraa, noita voittoja on hankittava. Hausuinen ottelija Dominic Quinn on kyllä aika selkeästi hallinnut aivan ylivoimaiseen malliin tätä ottelua, mutta Marvin Hunt on tehnyt aivan täyden päivätyön ja aina silloin tällöin päässyt vähän iskemään tuonne vastaan, ja missään vaikeuksissa, horjumispisteessä hän ei missään nimessä ole ollut, mutta alta vastaaja selkeästi. Dominic Quinn on tulevaisuuden nimi, ja siinä hyvä yhdistelmä häneltä, jälleen vasen oikea. Ja sieltä upea vartaloväistö vasemmalle ja välittömästi koukku vartaloon. Hyvät väistöt, hyvä silmäinen, ennen kaikkea terävä lyöntinen. Vielä hänen lyöntiensä kaadosta ei ole päästy oikein osalliseksi. Marvin Hunt on pystynyt sen verran hyvin käsillään blokkailemaan ja ennen kaikkea näkemään nuo
Dominic Quinnin iskut, jota häntä ei ole päässyt horjuttamaan, mutta terävältä tämä punahousuinen Quinn vaikuttaa. Kyllä tietysti lyöntivoimasta kertoo se, että 7 voitetusta ottelusta 6 voitoista on tullut tyrmäyksellä, eli terävä ja kaatava on miehen isku. Puolitoista minuuttia jäljellä ottelun 3. erää. Ja meille ilmoitettiin ennakkotietojen mukaan, että tämä on kaavailtu 6. erän kamppailuksi, mutta kuten kuvaruutu kertoo, 4-eräisestä ottelusta on siis kyse. 3. mennään tällä hetkellä. Mutta niin suuri ja selkeä on tasoerot näillä 2 iskijällä, että kyllä 4. erässäkin jokainen arvostelutuomari saa varmuudella aikaiseksi sen eron, mitä tuonne pistekaavakkeisiin tarvitaan, jotta selkeä 3-0 voitto matkaa Dominic Quinnin puolelle, mikäli aikaisesta ottelusta on kysymys, mutta se pitää aina muistaa, että ammattinyrkkeilystä kun on kyse, nyrkkeilystä ennen kaikkea, niin mitä tahansa voi tapahtua, ja miehillä vielä kun painoa on reilut 100 kiloa, niin lyöntivoima on sitä luokkaa, että yksi isku voi kaiken muuttaa, ja tätä taustaa vasten tietysti punahousuisen Dominic Quinninkin on oltava tarkkana. Sineelle hyvä vartaloväistö ja vasen suora välittömästi kuin katapultti. Sieltä oikea vasen yhdistelmä. Ja samalla kun hän iskee tuon oikean, ottaa jaloilla niin sanotusti kiinni Marvin Huntin ja siihen vasen perään hyvä kombinaatio. Ja aikamoista paukutusta Dominic Quinnin toimesta, ja alasimena on saanut olla tämä mies eli Marvin Hunt, ja Paja Vasara tämän illan osalta tässä ottelussa on ollut Dominic Quinn. Jos Euroopan suunnalta katsotaan tätä monien mielestä sarjojen sarjaa eli raskasta sarjaa, niin yksi mielenkiintoinen nimi, jota Euroopan ammattilaiskeihin odotetaan, on tietysti olympiavoittaja Audley Harrison, brittiottelija. Hänen debyytti tapahtuu Wembley Areenalla toukokuun 19. päivä, ja siihen malliin Audleyn suunnitelmat ovat, että miehestä leivotaan maailmanmestaria 5 vuodessa, ja sitä kautta Lennox Lewisin manttelin perijä Audley Harrison on suuri persoona jo nyt Britanniassa, vaikka yhtään ammattinyrkkeilyottelua ei ole ottanut. Hän on tehnyt hyviä sopimuksia, vierailut kaikissa mahdollisissa televisio-ohjelmissa, ja paljon brittinyrkkeilyn ystävät odottavat mieheltä Wembley Areenalla 19. päivä toukokuuta. Mutta mikään nuorihan Harrison ei enää ole, eli sitä taustaa vasten myös vauhtia tuolle uralle pitää saada. Ottelun 4. ja viimeinen erä on käynnissä. Puolestaan täällä Pennsylvanian kehässä. Ja dominointi Dominic Quinnin toimesta ei kun jatkuu. Ottavana osapuolena tässä erässä on edelleen Marvin Hunt, ja hän on siinä mielessä hankalassa tilanteessa, kun on koko ajan tuon sekunnin sadasosan tai pitäisikö sanoa puoli sekuntia jäljessä, eli aina kun hän iskee, niin Dominic Quinn on väistänyt alta pois ja tuon väistön perään iskee vastalyön. Nyt tulee kyllä just sen sortin oikea suora, että vähän alkaa horjattelemaan Marvin Hunt, mutta jostain Marvin taas kaivaa lisäpotkua ja iskee takaisin, mutta ehkä tuo oli hetken piristysruiske. Tällä hetkellä hyvin prässää Dominic Quinn. Mies tietää, että voitto on tulossa, mutta silti loppuun saakka satalasissa. Hän ei lähde varmistelemaan tuota johtoa, vaan hakee tyrmäystä, hakee voittoa, hakee yleisön suosiota, ja yleisö elää, kuten taustametelistä kuulee, niin aika kivasti mukana tässä ottelussa. Vajaa 1,5 minuuttia jäljellä. Marvin, koko nimeltään Glenn Hunt, mustakelta, valkotähtihousut, on vastaanottavana osapuolena, mutta sitkeästi kaveri on otellut. Tämä on miehellä 10. ottelu, 9 aikaisempaan päättynyt niin, että hän on voittanut 6-3 tappiota, 2 voitosta tullut tyrmäyksellä, mutta
kyllä nyt tästä on tulossa tappiosarakkeeseen yksi merkintä tälle 30-vuotiaalle ottelijalle ja siinä käy aika pahasti. Mies luiskahtaa kiekköysien ulkopuolelle. Tuomari kysyy, että kaikki kunnossa. Ikitaistelija Marvin Hunt sanoi, että kyllä, kaikki on kunnossa. Reilut 30 sekuntia ottelun neljättä ja viimeistä erää jäljellä ja nyt kyllä pöllähtää siihen malliin tuo isku, että taitaa olla ohi. Siinä kaikki, poika sanoo ottelun kehätuomari. That's all, son. Marvin Glenn Hunt taisteli loppuun saakka, mutta muutama 10 sekuntia erotti hänet tuolta kohtalolta joutua lattia lyödyksi. Ja voitto Dominic Winnille, joka jatkaa edelleen tätä kovaa listaa. 7 ottelua, 7 voittoa ennen tätä kamppailua ja tästä jälleen voitto nyt. Otteluita 8, kaikki voittoja, 7 voitoista tyrmäyksellä. 25 vuotta ikää tällä miehellä, joka kuuntelee Queen Bandin musiikkia. We Will Rock You on laulu, jolla nostetaan tunnelmaa ja tämähän on tietysti yksi niistä musiikkikappaleista, joka soi eri urheilutapahtumissa ja sitä kautta urheilevalle kansalle ympäri maailman on tuttu. Tässä hidastuskuvaottelun 4. ja viimeisestä eräästä oikea vasen, tai korjaa vasen oikea vasen yhdistelmä. Se on se päättävä etumaisen käden suoralla. Tälläsi Dominic Wynn lopullisesti lattiaan Marvin Huntin, jolle tämä oli urallaan 4. tappio. Edelleen voittosuhdanne miehellä vähän parempi, 6 voittoa, 4 tappiota, kaiken kaikkiaan 10 ottelua. Tässä kuvataan tämän ottelun voittajaa TK-tuomiolla ja me valmistaudutaan pikkuhiljaa seuraavaan otteluun, joka käydään Ron Brownin ja Roman Bukujin toimesta ja tämä Bugaji on puolalaisottelija. Nyt käydään katkolla ja kohta jatketaan. Philadelphiasta tulee puolestaan tuttu nimi Tim Witherspoon nyrkkeilyn ystäville. Witherspoonilla 59 ottelua peräti, niistä 48 voittoa, vain 10 tappiota, 1 ratkaisematon, 33 voitoista tullut tyrmäyksellä. Ja hän saa vastaansa David Postisin. Hänellä 28 ottelua tämä mies tässä, 25 voittoa, 2 tappiota, 1 ratkaisematon ja 13 tyrmäystä, 29 vuotta miehellä ikää David Postis ja hän on ilman muuta hakemassa itselleen kovaa nimeä omalle listalleen. Tim Witherspoonin kustannuksella mies meinaa jatkaa uraansa eteenpäin, mutta vaikea tulee olemaan taivallus. Niin kokenut konkari on tämä Tim Witherspoon, joka on kohdannut muun muassa Larry Holmesin jo vuonna 1983. Hävisi silloin WBC-liiton titteliottelussa, voitti WBCn himoitun tittelin vuonna 1984 Greg Pageilta ja on otellut Pinklon Thomasia vastaan. Tony Tubbs on hävinnyt hänelle, Frank Bruno samaten hävisi tyrmäyksellä WBA-liiton titteliottelussa vuonna 1986. Eli kova mies on tämä Tim Witherspoon, joka vuonna 1999 otteli siis tanskalaista Brian Nissenia vastaan ja Nissen on siinä mielessä eurooppalaisittain tulossa, että hän siis EM-ottelussa kohtaa Vitali Klitschkon tulevana kesänä. Näin ainakin Pallen tallissa suunnitellaan kovasti. Pallen tytär Pettinahan tätä nykyään tuota tallia pyörittää ja kovasti Pettina tekee töitä, että tuo Vitalinen ja Brianin ottelu saadaan aikaiseksi. Tim Witherspoon miehellä tietysti ikää jo aika lailla, eli hän ei enää löydy aivan terävimmästä kärjestä maailman listoilta, mutta silti kova mies. Missään nimessä David Postis ei voi aliarvioida tätä. Ja sieltä Witherspoon lähtee kuin höyryjurat tulemaan ja aika rennonoloisesti tällä hetkellä David Postis lähtee perääntymään ja katsomaan, että mitä Witherspoonilla on tarjottavana.
illan pääottelu. Yleisö alkaa virittäytymään siihen tunnelmaan, jota he tästä ottelusta odottavat. Ja mitään suurta nyrkkeilyjuhlaa vielä ei ole tarjottu. Molemmat ottelijat ovat oikeakättisiä, eli mitään kätisyysetuja ei kummallakaan ole, mutta terävät kyllä heillä on iskut tällä hetkellä. Ja sieltä tulee aika hyvä vasen koukku tuohon leukaperiin. Witherspoon prässää koko ajan, ei anna hetkekään armoa, hakeutuu tuohon lähietäisyydelle ja sieltä koittaa päästä iskemään koukkuja. Ja sieltä se koukku tulee. Juuri kun pääsin sanomasta, että pyrkii tuohon lähietäisyydelle ja tollaamaan tuolla vasemmalla koukulla. Ja samassa hetkessä se on kuin Cobran käsi, Cobran pää, kun se vilahtaa. Ja kyllä nyt on pahasti pölyä hyllyllä Otisille, jonka piti tästä hankkia itselleen hyvä nimi omalle hyvälle listalleen, mutta pahalta näyttää. Ja nyt näyttää jo sitten kyllä niin pahalta, että auringonpaiste laskeutuu David Postisin silmiin ja tällä hetkellä erinäköiset tähtiharrastajien kuviot pyörivät miehellä mielessä. 2 lattiassa käyntiä tässä erässä ja kyllä taitaa se kolmaskin vielä tulla. 45 sekuntia on aikaa ja Witherspoon prässää kuin vanhoina hyvinä aikoina ja sieltä yleisö jo kohahtaa ja heikkohermoisille sanotaan, että katso välillä vähän jonnekin muuhun suuntaan. 35 sekuntia jäi ottelun ensimmäisestä erästä aikaa jäljelle ja silloin tapahtui tämä tuomio-ottelu loppu ja kyllä tämä mies David Postis on pettynyt. Hänellä 28 ottelua oli alla ennen tätä ottelua, niistä 25 voittoa, vain 2 tappiota ja nyt hän lähti hakemaan hyvää nimimiestä omalle listalle, mutta toisin kävi. Nimimies oli nimensä veroinen ja tässä sitä nyt ihmetellään, että mitä siinä tapahtui. No se mitä tapahtui oli tietysti Timo Witherspoonin vasen koukku, joka tuossa lähitilanteessa lävähti David Postisin leukaperiin pimeästä kulmasta. Ja iloinen on Witherspoon, mikä se on ollessa vähän fysiikkaa, kuntoa ja tiukkaa treeniä, niin tästä miehestä hän vielä vuosiksi saadaan kova luu mielenkiintoiseen raskaan sarjan nyrkkeilyn ottelijatilanteeseen. No, pääottelun kannalta tämä oli tietysti vähän omalla tavallaan kinkkitilanne, että jos nyt sattui olemaan vaikka toiletin puolella ja ajatteli, että tulee sitä sitten katsomaan, niin jäi ottelu näkemättä. Reilut 2,5 minuuttia ottelu ohi ja tässä tuo vasen koukku tulee ja tärähtää. Loistava lyönti, oikein ajoitettu ja vielä tuo pimeä kulmaa yhtään David Postis ei osannut odottaa ja tämä loppu on sitten pelkkää, jos nyt voisi leipuri termein sanoa, koristelua. Eli Timo Witherspoon vie tuon ensimmäisen koukun aiheuttamaan uteran olotilan päätöksen David Postisin suunnalla ja sitä kautta hankkii itselleen voiton. Ja on mielenkiintoista, miten David Postisin ura jatkuu. Miehellä ikää 29 vuotta, lista tähän mennessä ollut tosi mairitteleva, mutta ensimmäinen kova nimimies kun tulee vastaan, niin sitten tulee tuommoinen pöllähdys ja pyllähdys. Ja jos katsomossa oli jotain henkilöitä täällä paikan päällä, jotka ovat kenties ajatelleet, että Timo Witherspoon on jo vanhahko rääkki, niin sitähän ei suinkaan ole. Senhän osoitti ja ilmeisesti jonkin verran tanssiparkettillakin mies on käynyt. Aika taitavat tuuletukselliset ovat tanssiaskeleet ja ennen kaikkea iloinen ansaittu voitto. Mukava nähdä mies tosi toimissa voittojen tiellä. Edellisen kerran hän oli GS viime vuoden puolella kaiken kaikkiaan 3 kertaa ja
niistä otteluista hän voitti Joe Balladin tyrmäyksellä ensimmäisessä, aivan kuten tänään sitten tuli ratkaisematon tuomio Mike Sedilloa vastaan 12-eräisessä kamppailussa. Pienempi jenkkititteli oli siinä kysymyksessä ja viime vuoden puolella Tim Witherspoon voitti David Smithin TKO:lla toisessa ja tämän vuoden ensi esiintyminen kehässä TKO-voitto ekassa, eli aika vakuuttavassa kunnossa on Tim Witherspoon. Tässä